Vähän noista tulevasta vuodesta tavoitteista voisin puhua, että mulla on taas tavoitteena Ultra Trail Tour Finland. Se kuuluu siis Nuts Karhunkierros 160 kilsaa, Nuts Pallas 134 kilsaa ja Vaarojen maraton 130 kilsaa. Ja niissä mä haluan semmoset hyvät onnistuneet suoritukset. Ja mä uskon, että sitä kautta myöskin niinku tulokset on erittäin hyviä. Colder, it's getting harder to breathe. Where are you now? Where did you go? And why are you no longer here? So much stronger now, and I'm about to fall. Life is so much harder than I can recall. It's dark when I go to work, and it's dark when I get home. In my eyes, cold state of mind, I search for you, but where?
tuntia, 20 tuntia, pyöräästi. Ja nyt huolta toimme piteisiin sitten. Ja täällä paikalla olevalle yleisölle, joka on vielä lähdössä tuonne omaan reissuun, niin ei muuta kuin tsemppiä ja nauttikaa. Kaksi ja puoli minuuttia tarttiin. Et sinne nyt valmiiksi kaikki. Hauska alkaa. Seuraavana vuorossa Nuts Ylläspallas Hetta 134 kilometriä. Niin, vihdoinkin on pitkä odotus takana, että on ollut pitkä päivä. Heräsin tosi aikaisin tänään joskus 5 aikaa jo ja startti on tosiaan 8 illalla. Niin tässä on nyt joku, mitä vähän alle 2 tuntia ennen starttia ja nyt ollaan lähdössä tuonne Ukkokoli kisamestoille tai kisakeskukseen. Ja sieltä laitetaan kamat kasaan ja sitten lähdetään matkalle. Tuu messi! Kuori täysiä kärkeen! 10! Vahtonen! 5, 4, 3, 2, 1! Oi, loistavaa. Mukava homma.
was a land that I heard of once in a lullaby. Somewhere over the rainbow, the birds fly, and the dreams that you dreamed of, dreams really do come true. Someday I wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like lemon drops, high above the chimney tops, that's where you find me. Somewhere over the rainbow, the birds fly, and the dreams that you dreamed of, why, oh why can't I? Onneksi olkoon voitosta Vaarojen maratonista 30 ja koko UTTF-tourin voitto. Mitkä nyt on fiilikset? Aika mielettömät, että paljon on tehty duunia talve- ja kevään aikana tän eteen, niin aika makea saada tämmönen päätös tälle kaudelle. Nyt otetaan pikku lepo tässä ja sitten lähdetään valmistautumaan ensi kauden kisoihin. Seuraava tavoite on tuolla keväällä polkujuoksu MM-kisossa, niin sinne jos vaan mahtuu joukkueeseen mukaan, niin jostain Espanjassa tuolla toukokuussa. Nyt on kisan jälkeinen päivä sunnuntai, lähdettiin vähän reippaalle tänne hienoihin Kolin maisemiin. Lähdetään tästä pikkuhiljaa ajelemaan takaisin Helsinkiin. Eikä siinä sen ihmeempää.